Ahven, aivan vittumainen ahven. Yes! Bra Henke! Ja. Every Birds County ei ole koskaan kuvattu näin pohjoisessa. Jossain vaiheessa ne isotkin syö, koska treenipäivä täällä pari viikkoa sitten oli sellainen, että tuntuu, että pelkästään isot söi. That's a good one. Mika! Fatty. Short but fatty. Nice bro! Tervetuloa takaisin Every Birds Countsin toiselle kaudelle. Viime viikon jaksossa kilpailijat aloittivat kisaurakkaansa. Tarkoituksena on saada 5 mahdollisimman pitkää ahventa kortille. Ensimmäisenä päivänä joukkueet ovat saaneet itse valita kohteensa ja ovatkin levittäytyneet ympäri Suomea aina Lapista itärajalle. Ensimmäinen kilpailupäivä on nyt puolessa välissä ja joukkueet jatkavat tuloksensa parantamista. Kärjessä on viime kauden mestari Shimano 165 sentin tuloksella. Heiltä myös kiinnitys ekstrapisteeseen, joka oli ensimmäisenä päivänä pisin pintavieheillä saatu ahven. Kakkosena on Schwarzonker 150 sentin tuloksella ja perässä vielä vajailla korteilla Suomen vapaa-ajan kalastajat sekä Mikado Garmin. Tilanne on siis vielä täysin auki ja tulokset sekä sijoitukset tulevat muuttumaan iltapäivän aikana. Ohjelma mahdollistaa pääsponsori Kurre, erä- ja kalastusalan erikoisliike. Min Kota, se aito ja alkuperäinen jo vuodesta 1934. Humminbird, näe enemmän ja tarkemmin. Lisäpalvelu. Kaikki henkilöstöratkaisut valtakunnallisesti. Aurinko tuli esiin, taivas aukesi kokonaan, tuuli vaihtoi vähän suuntaan, eli olosuhteet muuttuu aika isostikin. Toivotaan, että tämä on hyvä juttu meille. Tervetuloa kakkosjaksoon. Me ollaan edelleen Team Schwarzonker ja nyt ruvetaan nostaa sitten niitä isompia ahvenia. Me tiedetään, että tässä on ne kalat, mitkä me tarvitaan meidän top 5, niin nyt vaan muuttuneiden olosuhteiden avulla toivotaan, että saadaan löydettyä ne kalat ja saadaan nyt syömään ja ottamaan uistimia. Yksi kerrallaan ruvetaan kairaamaan sinne semmoista 3-5 plussaa toivottavasti sen kortille. Aikaa meillä kuitenkin vielä on. Oh. Welcome back everybody to episode 2 of EPC2. We had a really tough first episode, right, Mika? Yeah. Struggling. But like final 15 minutes, we found a spot, like a rocky area on like 5 to 6 meters. Mika pulled up that card from the sleeve and that provided the 37 and the 35. So it's not, monster perch, it's good perch. And if you check the score, it was... I was really surprised that people have fished. It's been so difficult for everybody. But I'll take it. Yeah, we do. Because now soon we're gonna move, lift the boat, and we're changing legs. And I'm pretty confident we can upgrade 4 fish to a 37, 38, 39 area. Yep. So then we might actually make it. Yeah. But it also tells that it's tough. It's what we thought. That It's the cold weather that's been so long in Finland now. Yeah. So, but we're happy, right? Yeah. I am happy. Tervetuloa kakkosjaksoon. Ollaan syöty hyvin pizzaa ja tultiin tämmöiseen monttuun ja niinku viisto näyttää niin, ja 2D näyttää, niin meillä on täkyä todella paljon, 100 metrin alue. Siellä on paljon isoa ahventakin seassa. Nyt täytyy vaan saada ne jollain ottaan. Itse mä menen enemmän finesseen nyt noista lapiopyrstöistä pois, niin Mikadon uusi tommonen nedi viehe TP elastista tollasta kelluvaa kumiseosta, niin katsoo, että jos ne kävis sen noukkiis sieltä pohjasta. Tervetuloa kakkosjaksoon. Me kalastetaan isoa ahventa, niin kuin aina. Joo, tai yritetään ainakin, että ahvenet voi olla eri mieltä ja tärkeintä on se, että jos ei ykkösjakso katsomatta, niin kipin kapi sitä katsomaan, että siellä on vauhtia ja vaarallisia tilanteita. Ja isoa. Onko mitään ekalla heitolla?
Sehän on vanha vaasalainen sanonta, jos ekalla heitolla saa vaan tärpin, niin on vaikea päivä tulossa. Toki ollaan joskus noustu jatkoajaltakin reiluun tappioon. Toisaalta tämä on hyvä merkki myös tämä, että ei ole tullut yhtään haukea. Voidaan varmaan lähteä tuosta perkaamaan saarenlaitaa eteenpäin, että jos sieltä jostakin nirhaa siis sitten mallikkaamman kalan näytille. Että jos Vaikka siitä kuuluiseen ottikivien juuresta. niin. Tämän kuuluisan vedenalaisen ottikiven paikantamiseen Antti käyttää Hummingbirdin 360-laitteistoa, jolla struktuurin ja kalapaikkojen paikantaminen veneen ympäriltä on äärimmäisen kätevää ja tehokasta. Tämän vedenalaisen kiven ympäriltä SVK on aikaisemminkin löytänyt isoja yksilöitä, ja kilpailussa tällaisten tarkkojen hotspottien kalastaminen voi olla todella arvokasta. Nyt on vähän ongelma, se on kasvanut heinää täyteen tuo kivi. Se on tossa jossain. Paikallistiks se jo? Joo, nyt se näkyy tossa. Tuodaan perässä. Tossa mistä mun jiki tulee nyt. Ahven. Toivottavasti. On on. Tämä on myös aika iso. Aivan. Oi! Oho. Yes! Antti seivaa meidän gamein kyllä ihan niinku täydellisesti. Pienet. Hyvä! Pienet kivet. Se oli se kivi, mistä just hetki sitten puhuttiin. Jumaleissa. Älä vaan nyt päästä. On tää. Ihan hyvältä näyttää. Saatiinko me 45 senttiä lisää tulosta? Lappuun ainakin vähän parannusta. Pientä parannusta lappuun. Tää on ihan mouli. Tää on ihan tällainen niinku, mitä vaan tänne tulee. Huhhuh. Aika... Toi on todella hyvä. On. Toi on nelifemma. Pidätkö se? No, Pidän ihan mielelläni pidän. Oi. Tää on hienoa, vois Happonen sanoa. Tämmönen tavallinen muovipussi toimii tosi hyvin kalojen punnituspussina. Kala ei missään nimessä laiteta tähän puntarin koukkuun ikinä roikkumaan, vaan johonkin pussiin. Ja mä suosittelen muovipussia. Se painaa 20 grammaa, se kun miinusetaan tuloksesta, niin on kalan paino. Ja kala on täällä ollut nyt haavissa jonkun aikaa palautumassa, se kestää taas hetken käsittelyä. Laitetaan se varovasti sinne pussiin. Täällä on puntari jo valmiiksi nollilla. Ja Antin ahven puntari näyttää kilo. Mitä se näyttää? Se näyttää kilo 430. Siitä miinus 20 grammaa ja kilo 410. Ihan semi-ok tällainen kesäpäivä. Onhan se erittäin ok. Aika hyvä. Neljään kuuteen se saa. Antti, kato tänne. Noniin, Kato vielä tänne. noniin. Yes. Pörttiseksi. Kannatti lähteä. Ohoja. Joo. Huhhuh, hyvät naiset ja herrat. Every Bird Scoutsin historian suurin ahven tähän mennessä. 46 senttiä ja lähes 1,5 kiloa. Ja niiden kuuluisten ottikivien viereltähän tämäkin jättiläinen löytyy. Myös kilpailun kannalta äärimmäisen tärkeä kala, kun SVK nousee nyt ihan kärkikahinoihin mukaan, vaikka heiltä puuttuu yksi ahven kokonaan kortilta. Aivan käsittämättömän tulokseen on siis nyt mahdollisuus, kunhan vain niin sanotusti kalat ei pettäisi loppupäivänä. Samaan aikaan myös Mikado Garminin veneessä tapahtuu. Vapaan mutkalla ja haavimies valmiina.
Yes! On se 40. Lähellä on ainakin. 38. Vihdoin Mikado Garmin myös löytää isoa kalaa. Todellinen malliyksilö hairahti Mikadon Real Fish Ropes jigiin. Tikkanen oli oikeassa. Paljon. Olit. Oliko 40? Siinä 39. Hyvä kala. 39 senttinen kala. Oikein hieno. Joo. On älytön, kuinka tiukassa on nyt ne 3-vitoset. Oh. Treenissä tulee niinku kuokala nostaa. Mutta me ei kyllä reeneissä ei saatu mistään muualta sitä koko lukkaa kuin just tuosta. Sepä. Tässä on meidän tämän kesän uutuus Junior King Craw. Tää on nyt toimittanut tosi hyvin ja tässäkään järvessä oletetusti ei ole niin mitään rapua kylläkään niin luontaisesti, mutta tuntuu siltikin toimivan oikein hyvin, että kannattaa aina yrittää jotakin vähän erikoisempaa. Ja tällä on tullut useampi kala, mutta nyt toivotaan, että tulisi se oikeasti iso kalakin. Kiitos. But I want to check that rock again, Mika. Pepe. I think we go lift the boat now. But I think, you know, sometimes you have some better ones standing inside there, just like don't want to come out. So if you go in with a small like Ned rig or something, you can trick them out. I have done it so many times in the northern lakes that I have. Like you fish aggressive, but then you need to go in and just... Yeah, but I fished those rocks 100 times, you know, I know what they hold. Okay. At 37 is really max. You can get a couple 37 from there, but we hammered it. Yeah, but it don't take so long to do it when we're here. Imagine if you go there and it's... And now it's like... Yeah, I know what that feels like. Yeah. Then it's like we fished it for 10 minutes. 15 minutes we fished it. But here you can catch a 40. That's like I've caught many 40s here in this ditch that gave nothing. Mentalite. Mentalite, Pepe. Mentalite, okay. Mentalite, Okay. Pepe. Nope. Mine is upgrade, Mika. Oh. Okay, Pepe. I didn't even hear you have a fish. No, but it's okay. Mine is a 33. No, even more. 34. No, 33. No, 33. Yeah. 33. We are moving to a new lake. It doesn't hold monsters, but it holds decent 40 fish. And a lot of 38s and 37s. Shimano tekee nyt ison peliliikkeen ja hieman riskilläkin. Vesistöjä saa vaihtaa kisapäivän aikana, mutta kilpailuaika juoksee koko ajan. Saa nähdä, kannattaako tämä riski vai ei. Antti toimii Vaasassa lapsille ja nuorille suunnattujen SVK-kalakerhojen ohjaajana. Mitä te olette nyt kalakerhossa tehnyt viime aikoina? No siellä on ollut, talvi ollaan menty aina perinteisesti sisällä askareltu kalavehkeitä ja sitten niin tuunattu vieheitä ja nyt taas sulaveden aikaan niin kerhot on sitten aina iltaisin, että kalastuksellista toimintaa, että on jikikalaustusta, ongintaa ja pilkintää ja ihan kaikkea siltä väliltä, että mikä mihinkäkin ajankohtaan sopii. Että se on vuoden ajan mukaan. Kuinka siellä on vetäjiä? Onko siellä sun lisäksi ollut paljon? On, siinähän on ihan SVK:n puolesta vetäjä ja sitten on näitä nuorisovetäjiä, että kyllä siinä hyvin porukkaa on. Onko muita vanhempia ollut? No on, joo. Kyllä melkein puolet varmaan suunnilleen vanhemmista jää aina, Joo. että on lajista kiinnostuneita. Ja mun mielestä hyvä, että siellä on myös paljon äitejä, että ketä sitten myös niitä näkee jikaamassa rannalla. Että. Niin, kaikki ei pelkästään tuo päivähoitoon lapsia, vaan osa on sitten mukanakin. Tietoa noista lasten ja nuorten kalakerhoista ja kalakerhotoiminnasta löytyy SVK-tapahtumakalenterista. Sillä tapahtumakalenterissa on muitakin tapahtumia. Siellä on kilpailut, kurssit,
leirit ja mitä kaikkea ikinä seurat ja SVK järjestääkään. Eli vapaa-ajan kalastaja.fi ja tapahtumakalenteri, niin sieltä löytyy monenlaista kalastustapahtumaa. Suoraan parventapa nyt tai ei koskaan. Eihän se pääse pohjaan sinne. Ei pääsekään. Tää voisi olla kala. Tää voisi olla kalakunnassa. Ole. Erilainen painoa kuin koko päivä. Okei. Tulee vaan vähän turhan kiltisti, mutta On tulossa. Tulee nyt vähän. No en tiedä. No on. ei mikään jätti, mutta Pasaattaa, kyllä tää tiputtaa se yhden varmaan kaksosen. kaksi taas. Niin. Hirmusyönti, taitaa olla 5 peräkkäistä heittoa tuohon nediin. Ei kerkeäisi pohjaan asti, vaikka nedin teho perustuu siihen, että se puotellaan pohjaan. Joku sanoo, että laita kalajikia tommosella syönnillä, mutta Sami heittää kalajikillä tyhjää vieressä. Että jännä, mutta nyt näkyykö tuolla hyppii muikkua koko ajan ilmaan siellä ajetaan, niin nyt meidän pitäisi saada vaan ne isot tuolta seasta ylös. Tässä kisassa meillä on livekalastuskielto, niin mä näytän ja esittelen nopeasti, että miten me käytetään nyt kaikuluotaa meidän hyväksi tässä kilpailussa. Eli meillä on tässä alemmassa näytöstä löytyy karttaplotteri. Tässä on meidän Hummingbirdin AutoChart live, millä on itse tehty syvyyskartat tästä järvestä. Sieltä löytyy karttakortin karttapohjalta ja siihen päälle pystyy itse piirtämään sitä tarkempaa dataa. Tässä näkyy selkeästi, missä me on tänään kalastettu ja miten on kalastettu. Ja voi merkata kivet ja kalapaikat ja muut vaaran paikat tähän tai muuten vaan mielenkiintoiset paikat. Lisäksi meillä on tällä näytöllä tuo keulamoottoriohjaus täällä tarvittaessa. Täältä löytyy samat ominaisuudet, mitkä löytyy tästä kapulastakin. Ylemmässä näytössä meillä on Hummingbirdin Mega 360, eli se on käytännössä samanlainen anturi kuin viistoanturi, mutta se pyörii ympäri ja antaa kuvan 360 astetta veneen ympäri. Eli me nähdään, missä suunnassa on kivikko. Vene on tuolla keskellä. Tällä hetkellä veneen keskilinjasta ylöspäin on kivikkua eessä. Takana on pieni tasaisempi kohta ja siellä on myös kivikkua takana. Tää on meidän setuppi, näillä me etitään kaloja ja tää on kyllä niin tämmöiseen peruskalastukseen niin aivan korvaamaton apuväline. – 200 senttiä. Tänään voittotulos. Vähän enemmän kuin Tikkasen ennätys kolmiloikas, joka on 188. Voi mä tehdä sille ensi kesän kilpailu. Kuka hyppää enemmän? 209 on voittotulos. Myös Mikaro Garmin on nyt paikantanut omat ottikivensä, jonka juurelta treeneissä nousi hienoja kaloja. Tehdään silleen, kun meillä on se kivi tässä. Ja sitten meillä on se kivikkorjuttu tuolla vähän kauempana. Nyt me joudutaan heittämään niin, että se kalan täytyy periaatteessa saalistaa niin kuin aurinkoa vasta. Se on vähän herkkä siinä, niin siirrytään pikkasen ylös. Mutta ei haluta menettää tätä kohtaa, niin koska me ollaan niin metrilleen siinä, missä meidän pitää olla. Poistetaan toi vanha. Sitten tehdään tähän omaan kohtaan uusi merkintä. Ja sitten kun me ollaan tehty se merkintä, niin sitten me voidaan antaa keulakoneen tuoda se automaattisesti tähän samaan merkkiin. Niin nyt me voidaan sitten vähän inasen siirtyä eteenpäin. Tässä on nyt esimerkki sellaisesta fladasta, jonka kynnys on ruopattu käytännössä pois. Tässä on aikaisemmin vielä 90-luvulla ollut semmoinen matala kynnys, joka on eristänyt tuon fladan tuolta meren puolelta. Ja sen ansiosta toi on ollut aivan todella hyvä kalojen lisääntymispaikka ja tietenkin samalla myös kalapaikka. Nykyään tämä on tämmöinen ruopattu ränni, jossa on pitkälti 1 metriä vettä ja sinne pääsee keväällä kylmää vettä sisään, mikä sitten tarkoittaa, että siellä on saman lämpöistä vettä suunnilleen tuolla fladassa kuin tuolla ulkopuolellakin. Toki siellä vieläkin kalat lisääntyy ja jonkun verran suojassa, mutta ei lähellekään siitä, mitä se on joskus ollut. Eli näitä fladojen kynnyksiä ei todellakaan kannata ruopata pois. Tultiin välillä vähän ulommas kalastamaan tänne melkein keskelle selkää. Tässä on vähän tällaista
matalempaa aluetta, paria metriä, 1,5–2 metriä kivikkoa ja vitaa kasvaa. Täällä on ahvenvitaa, mutta hei, mitäs se toinen vita muuten oli? Poimu. Poimuvitaa. Tänne ilmestyi joitakin vuosia sitten ihan uusi kasvilaji, mitä ei pitänyt olla koko paikassa tai koko alueella. Täällä sitä on. Kalastaan tässä keskemmällä vähän välillä ja chatteria heitetään nyt ja tässä on tähän aikaan vuodesta näillä chattereilla yleensä tullut hyvin kalaa. No nyt ei saakeli. No nyt pysyy. Jumalauta, onko päivän ensimmäinen ahve? Ihan kokonaan jo unohtanut ahvenen kautta. Ei tää ole kyllä mikään iso. Kyllä se lapun täyttää. Eikö? Onko meillä mukaan kortti täynnä? Ei kun niin, 29. Joo. No niin. Tässä on nyt kalasi. Nyt otti. Onko kortti täynnä? Kato. Vittu, siinä on hyvä kala. Tää on isompi. Missä haavi? Tuolla. Tää on rokastettu. Ei laske. Siinä oli hyvä kala. Se parantaa. Se parantaa, hei. Tää on ulkopuolelta kiinni. Aja. Siinä oli 2 kalaa heti peesissä. Pari kalaa peesissä. Että... Se näyttää aika hyvältä, eikö? Joo, se toinen oli kyllä reilusti päällä. Nyt on muuten veneen alla ne kalat. Ei siihen. Se pitää sikillä nyt pilkkiä sieltä. Joo. Schwarzonker saa lähes jokaisella heitolla tapahtumia, mutta ongelmana on, että tarpeeksi isoa kalaa ei meinaa löytyä. No niin, ottihan se. Ei ollut kyllä koolla, vaan pelattu. Tää on tässä päivän kaava, että me tuolla on näkynyt, kun muikkuparvia hätytetään, me on heitetty sinne ja ne on ahvenet tullut tähän veneen viereen, nuo pienet. Ja niitä on tossa veneen alla aivan niinkö, nyt niitä saa niinkö pilkkiä tästä. Koko on vaan semmoista, siellä välillä voi olla seassa semmonen, mikä parantaa meille 1–2 sentin. Eli periaatteessa ihan vörtti kokeilla vähän aikaa, nyt parantaa 3 senttiä. Mutta mullakin on. Kato vaan eteenpäin. Parantaa. Ei paranna. Perhana. Katokko sitä alkaa olla niin herkilläkö? Kello tikittää ja rupeaa tuntumaan. Shimano on nyt saapunut uudelle järvelle, ja vaikka kilpailuaikaa paloi siirtymiin, vielä on hyvin aikaa saada parannettua nykyistä tulosta. Net. Yep, coming. Whoop. So we entered a new water system. Here we're fishing a little bit deeper water. And straight away when we arrive, the fish are biting, so seems to be good. We know there are some decent fish here. Our tactic is our plan is to catch 38 throughout, with maybe one decent 40 plus. That's all we can do today. And we have a good place up front. So what I'm fishing now, it's a free rig. And some of you may have heard about it, some of you have not, but a quick lesson about what the free rig is. It's you have the bait and the hook on the line, like on the leader, and then you have a sinker that can move like free on the leader. So what that does is when you're dropping it down to the bottom, you actually separate the bait from the sinker and it creates like a free space for the bait to move. Maybe move a little bit slower down. So when you're popping up from the bottom, the sinker go down and then it frees up the lure. So it gets a little bit almost like a Carolina rig, but a little bit different. You can fish more on the same spot. So that's what a free rig is, and I'm trying it now. It's getting more and more popular in Sweden and through whole Europe. So have you don't tried a free rig? You really need to do it. Onko yli 29? On muuten. Se parantaa meidän korttia. Yleensä kun tällaiselta selkäalueelta, jos löydetään kalaa, niin ne on tosi usein kiinnittyneenä johonkin rakenteeseen. Tässä tapauksessa tuolla näkyy yksi kivi, jonka ympärillä aallot loiskii, niin siinä on varmaan pari muutakin kiveä ja ahvenet on sen ympärillä. Aika hyvä. Tai sitten mulla on luulotauti.
Näin se on varmaan noista. Tää on perusnäppä. Chatterin väreissä kannattaa valita monesti, että se jiki sointuu siihen muuhun chatterin väritykseen, että on tuommoista hopea, sinihopea, vähän valkoista mukana. Kalojen sumputtaminen on kilpailussa sallittua. Näin ei vapautetulla kalalla vahingossakaan säikäytä paikalla olevaa parvea pois. Luonto yrittää viestittää meille, että every bike counts olisi meidän niin luonnollisempi kisaformaatti. Kyllä. Elää lähde sinne. Kato. Kis, älä lähde siitä. Kyllä se on komiasti metrihaa. Oh. Pyrstö on aika miehekis. Kokeileksä haavita sen vai? Kokeile. Ja haavittenkin. Noin vaan. Poika pyyti hau. Aletaanpa keskittyä sitten taas siihen ahvenen kalastukseen. No en tiedä, metri No, viisi. metri tämä ainakin on. Kivahan ne näitäkin on jäljitellä, mutta tää ei oikeastaan niin kilpailussa lämmitä ainakaan meidän korttia. Että on makia kala. Jo toinen metrihauki Samille. Every Bike Countsissa Schwarzockerin tulos olisi nyt ihan kova, vaikka pelkillä ahvenvehkeillä menty. Oh, had a strike there. Just under. Yeah, that's a good one. Yep. Yes, Pep, coming through. Oh, come here. Under the boat, in the honey hole. Oh, good, Mika. Maybe an upgrade. Yeah, it is. If I get stuck in that the whole time, Did you get stuck on it? maybe I need to change side of it. Good job, Mika. It was just under the boat. I was just a little bit vertical fishing it. So, yeah, 36 maybe. We'll put him swimming in the spa for a second. Do it. Yep. This is upgrade also. This is maybe a 38 even. Maybe not. No. Maybe over 31, but not so much more. Yeah, or maybe a 36 or 7, or maybe 38. They're in the honey hole. Also close to the boat. Yes, we're like. Just release it and then I can try to catch one more. Mika. What do you think I'm trying to do? Yeah, warrior. Too small. Not the ones we're after, but I think these can upgrade a little bit. They can for sure. Yeah, like a 37 maybe. But what we can do is I'm gonna move us To try. shallow, honey hole, little bit shallow. We're in the middle of the honey hole, so a little bit that way, then we can cast that way. Or, yeah, You have the net. You have the net. I'm sure I do. Hook in the finger and you're stuck in there, Mr. Fishy. I don't think that's an upgrade, no. So first we have this perch. It's 36, and then here another decent one. That's a longer one. That's a 38, I think, or 30 something. Yep. Good. 37. Nice, nice. So We had 3 31s.
Yeah, but now we have a 33 here. Nice. 37, 37, 36, 35, 33. And we have And 30 around top water. 1 hour, yeah, and 30 top water, and around 1 hour to fish to put now we that move 33 forward. away. And so, guys, 1 hour left for us to fish. We are struggling, but we will catch one big one today. So let's see. Navigoitiin, mentiin kalapaikalle, mutta kumpikaan ei tehnyt yhtään mitään, istuttiin vaan paikalla. Keulakone vei. Laitetaan Garminiin reittipisteitä, eli merkitset vaikka kalapaikan. Ja tässä tapauksessa sen kalapaikan nimi oli 0307. Niin, kun oltiin tuolla muualla heittelee, eikä jaksettu oikein ajaa, niin Garminin keulakoneen kaukosäätimestä etsin waypoints valikon alta 0307, valitsin sen ja navigoin. Silloin se lähtee automaattisesti viemään, se saapuu siihen kohteeseen ja lyö ankkuriin. Nyt me ollaan kohteessa. Täytyy sanoa, että on vaikeeta ollut. On niinku todella vaikeeta ollut. Mutta ahvenkalastuksessa on hyvä se, että ei se tarvi kuin sen 5-10 minuutin piikin. Tuntuu siltä, että ne yhtäkkiä kaikki isot avaa suun. Just kun mä... Vastakohta äsken. Joo. Ei, eli nyt ei ole vielä se hetki, kun kaikki isot avaa suun. Mut joo, meillä oli reenissä monta kertaa niin, että oltiin parkissa, heitettiin. Reenissä katsottiin jopa vähän livellä, että kyllä ne isot on siinä koko ajan pörrää. Sitten yhtäkkiä 10 minuuttia, pam, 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 päälle 40 ja sitten taas pari tuntia tyhjää. Samassa ankkurista, se on jännä. Et meillä ei oikeastaan ole mitään enää Jaha, mulla on haukikin. Mulla ei ole enää... Meillä ei ole mitään muuta mahdollisuutta kuin vaan periaatteessa olla samassa paikassa, kun reenissä oli hyvää kalaa ja sitten toivoa. Tää nyt ei asia auta, että meillä on haukia tullut tälle alueelle. Mutta toisaalta semmonen päälle 40 ahve, niin sen ei tarvi kyllä haukea pelätä siinä mielessä. Että... Lupaaks ottaa iso kala vielä tänään? Mä lupaan. Mä otan ison vielä. Selvä. 4 femmaa vähintään. Jani lupasi nimittäin mennä uimaan, jos mä saan 4 femmaa. Ai jaa. Yritetään ainakin kovasti. SVK kamppailee nyt aikaa vastaan. Heillä on hurjia kaloja lapulla, mutta silti pari vain hikisesti alamitan ylittävää. Kilpailu on enää reilu tunti jäljellä, ja voiton varmistaakseen heidän pitäisi saada pienemmät kalat nostettua kyllä paremmille lukemille. Nyt on parvi löytynyt ja kala nousee joka heitolla sumppuun. Sitten vain tarkistamaan, löytyykö sumpusta parannuksia tulokseen. 3-2. No niin, taas sentillä nokkii, eikö? Riittää. Sentti kerrallaan paremmaksi. Mieluummin tietysti 10 senttiä kerrallaan. Eikö jatkossa oteta sen verran tavoitteita? Eiköhän me nyt se 10 senttiä paranneta. 3-2, 10 senttiä paremmaksi. Siihen voisi olla tyytyväinen. Parantaa. Parantaa. Älä lähtee. Eiköhän tuo parantaa. Ei välttämättä. Hyvin. Pitää voi olla 30 onnellinen. Kyllä voi olla ihminen 30 onnellinen. Iltapäivän toinen parannus. Ensimmäinen tuli heti kun iltapäivä alkoi ja toinen heti perään puoli tuntia niin kisaajan loppui. Hei. Nyt jatketaan. Arvatkaapa arvoisa katsoja, kuka sanoi pari päivää ennen kisaa alkua ilmoitti suunnitelman muutoksesta ja kisapaikan muutoksesta kuvaajalle ja järjestäjille ja sanoi, että nyt meillä on semmonen mesta, mistä nostetaan, että treeneissä on vejetty semmoista 3942 korttia ja on nyt on kovaa luottoja. Toki sanoin siihen sitten viestin perään, että nyt kun meni sanomaan ääneen, niin varmaan vejetään semmoisen 30 korttitäyteen. Veikkaakaapa mitä meillä on kortilla. Siellä on 30, 30, 30, 32, 32. Joo. Oi jees. On tämä hauskaa ja mukavaa. Ei se mitään. Näissä olosuhteissa tuokin on hyvä kortti. Tai en mä tiedä onko olosuhteessa vikaa vaan missään, mutta iso kala on nyt suu kiinni.
Kyllä se lappukala. On se lappukala. Ja haluatko sä haavi? Sun täytyy sanoa kyllä aikaisemmin. Se on lappukala. On. Hyvä. Ja mikäs sieltä tulee kuin sparkki? Kato. Sehän on... Kolmekymmentä. No missäs muut nyt on? No jumalauta voi olla yksinäinen kala täällä pyörimässä. Oli mutta ensimmäinen kala tänään tästä. No niin, nyt on hyvä. Jos on ahve. Voi. On ahve. Oi! Nyt sitten äkkiä, ota. Lupasit sieltä. Lupaaks ottaa iso kala vielä tänne? Mä lupaan. Mä otan ison vielä. Selvä. 4 femmaa vähintään. Tikkanen piti lupauksensa, mutta ennen kuin katsotaan tarkemmat mitat, kannattaa heittää pari ekstra heittoa, sillä isot ahvenet usein liikkuvat parin kalan parvissa. Kyllä niitä tässä on. Nyt vaan kellutaan tässä. Ei meillä ole mitään muuta. Mitä oot mieltä? Joo, sopii mulle. Ollaan nimittäin aika hyvä lokaatio nyt, miten tää niinku asettautuu. Me taidettiin olla niin, että me oltiin se ison kiven aivan vieressä ja siihen kiven juureen se pilkki niitä. Sitten välillä se heitti ihan tonnekin suuntaan ja tonne ja sai sieltäkin kaloja. Onko irti? Ei kiinni. On se kiinni. Mä vaihdan saman värin, jos sopii. On tää 28 isompi. 28. On hyvä, on hyvä. Se on parempi, että se lähtee jarrua vastaan. Nyt tulee. Joo. Yes! Nyt uuttavaa. Katso, ettei se hyppää. 4-6. Ihan samanlaisesti. Nyt on kiinni. 4-6. Nyt vetää lähes sanattomaksi, niin uskomattoman upeat tuplatärpit aivan kisapäivän lopulla. Ahvenen kalastuksessa tilanne voi muuttua ihan päälailleen lyhyessäkin ajassa. Nyt jännittämään, riittääkö nämä 2 kalaa jopa koko kilpailupäivän voittoon. Lopulliset tulokset ovat nyt selvillä. Kilpailu oli äärimmäisen jännittävä ja tiukka. Ja Suomen vapaa-ajan kalastajat ottaa ensimmäisen Big Five-päivän voiton vain sentin erolla Mikado Garminiin. Molemmilla tiimeillä aivan käsittämättömät 46-senttiset jättikalat piikkipaikalla. Shimano sai tulostaan parannettua, mutta ei riittävästi. Ja hallitsevat mestarit joutuvatkin nyt tyytymään 3. sijaan. Schwarzonkerin iltapäivä ei paljon parannuksia tuonut, ja pojille tämä on varmasti suuri pettymys. Kuullaan seuraavaksi tiimien reaktiot tuloksiin. Mitä? Timantti! Ei vittu. Mä sanoin, kyllä me tää viedään. On tää hienoa. Hashtag, näin se vaan joskus menee. So yeah, SVK kicked ass. I mean, Kari got a nice fish. 47. 46. Well done, guys. Well done. Who got the top water? We have the top water. Yes. Yeah. Joo. Sehän meni niin kuin onasteltiinkin, että ei tarvi jälkipolville kertoa tästä päivästä. Mutta Se on hyvä, otetaan se. Näin huono päivä, niin me otetaan kakkossia. Kyllä. Vartin hyvällä kalastuksella kakkossia, niin On todella. yli kaikkien odotusta. Erittäin positiivista.
SVK is going to be hard to beat. It's their home waters. Yes. But we outfished them, and then we need a bit of luck to catch a really big one. Yeah, yeah. But Look there, it was 1 centimeter between SVK and Mikado. So 1 centimeter, yeah. But both of you, 2 teams, good fish. yeah, Good job. We're gonna do a comeback. we're in the game. We're in the game. Mut hei, huomenna mä vien sut kalaan. Katsotaan. Joo, mennään mun veneellä, mennään Vaasaan ja Tikkanen saa istua ja nauttia aurinkotuolilla ja mä kipparoin ja odotellaan vaan, että ne avaa suun. Ei ajeta itsemme ulos pelistä ainakaan. Että venettä ajamalla ei ole kukaan kyllä ahvenia. Ei ole koskaan hyppinyt mulla ainakaan veneeseen sille itsestään. Viehettä veteen. Nähdään 3. jaksossa. Aha, Tintti soittaa. Tehdään silleen. Hello. Hello! Missä te menette? No, kato. Oho! Nätti. Aika nättiä. Me ollaan kalassa. Me ollaan kilpakalastamassa Every Birds Countsissa. Vaasassa? Joo, täällä ollaan. Nice! Onko siellä mimmiedustusta? Ei oo. Pelkkää miesedustusta vaan. Okei. No mutta ei mitään, mä tuun sinne, niin sit on mimmiedustusta, niin nähdään huomenna, okei? Every Birds Countsin ensimmäinen kilpailupäivä on siis takana, ja lopulliset tulokset voidaan jakaa. Kärjessä SVK 4 pisteellä, ja heitä perässä 3 pisteellä Mikado Garmin sekä Shimano extra-pisteensä ansiosta. Schwarzonker joutuu lähtemään taka-ajoasemasta toiselle kilpailupäivälle. EPC jatkuu siis jälleen viikon päästä, kun nyt tiimit kokoontuvat Vaasan merialueelle valitsemaan kummalle puolelle he lähtevät kisailemaan jälleen 5 pisimmän ahvenen yhteismitasta. Ja voin luvata, jälleen päästään näkemään uskomattoman kokoisia ahvenia. Eli kanava tilaukseen, tykkäysnappi pohjaan ja kommentoi videon alle, kenen tiimin uskot olevan vahvoilla seuraavassa jaksossa.